painopiste tänne kotisuomeen. Miten me luonnetaan tätä seuraavaa haastattelua? Onko tämä iloinen, onko tämä surullinen, onko tämä haikea? Tämä on iloinen jäähyväishaastattelu, sillä studiossa on Nylon Beatin Jonna ja Eerin ja heidän kanssaan keskustellaan pienen tauon jälkeen. Yksi Suomen kaikkien aikojen suosituimmista pop-yhtyeistä, tyttöduo Nylon Beat lopettaa 8-vuotisen uransa uuden vuoden aattona ja nyt joulukuun aikana he hyvästelevät faninsa kiertueella, jäähyväiskiertueella, joka kattaa kaikki Suomen suurimmat kaupungit. Jonna ja Eerin, hyvää huomenta, tervetuloa. Huomenta. Jonna, miksi te teitte tämän päätöksen? No, me haluttiin vähän kokeilla, tai halutaan kokeilla vähän eri juttuja ja ollaan menty vähän musaalisesti sillä lailla. Ehkä sillai näin. Ja sitten ehkä halutaan uralta ehkä erilaisia juttuja. No voitteko täsmentää? Molemmat lähtee soolouralle, mutta miten te olette musiikillisesti sitten erkautumassa? Eri. No sen näkee varmaan sitten, että en mäkään ihan tiedä mitä Jonna haluaa, eikä Jonna oikein tiedä mitä mä haluan. Siis silleen, mutta tiedetään sen verran, että jotenkin mulla on eri mieltä kaikesta, eri kappaleita. Tykätään kuunnella eri musaa ja vaikka mitä. Vaikka toisaalta teitä on tavannut niin usein, niin tuntuu, että on hyvin voimakas tämä yhdessäolo ja yksiisyys. Onko tämä ollut pitkän ajan juttu, Jonna, että olette keskenään keskustellut? Että... Kyllä me tehtiin viime vuoden lokakuussa jo, niin kun lähdettiin tämmöiselle kivalle 2 viikon reissulle, mistä me tultiin jo 10 päivän päästä takaisin kahdestaan. Oli tosi hauskaa. Ja me ei oltu pitkään aikaa oltu silleen kahdestaan. Kauheasti ihmisiä pyörii koko ajan ympärillä, bändiä ja muuta, niin sitten etenkin huomattiin, että emme nyt ehkä enää sit olekaan niin kauheasti yhteistä. Niin. Anteeksi, mä tulin ihan mieleen, mutta etteikö toi hyvin ylpeitä siitä, otsijana, mitä te olette tehneet yhdessä? No totta kai. Oh my god. Totta kai on. Että ei se sitä niinku muuta, että me nyt halutaan lopettaa, että se jotenkin katuis ja jotain. Että ei pitäis, mitä Nylon Beat on tehnyt. Kyllähän me niinku tiedettiin, että me tehdään nyt vikalevy vielä silloin, kun me tehtiin se lopettamispäätös. Niin oli vielä niinku yksi levy tehtävissä, että oltaisiin me voitu lopettaa niinku heti. Niin me haluttiin tehdä silleen, että me lopettaa se niinku hyvin. Tämä jäähyväiskiertue kuitenkin varmaan nostaa pintaan aika paljon tämmöisiä nostalgisia tunteita, niin minkä te määrittelisitte teidän uranne huipuksi? Niitä on mun mielestä pari eri. Ainakin meidän isi selitti, että miten tämä meidän ura on mennyt. No, selitti, että kun me aloitettiin, niin ja sitten kun tuli bändi, tai niin kun aloitettiin ja rupesi menemään hyvin ja näin. Ja yksi tosi, se on se ensimmäinen piste, ja sitten kun tuli bändi mukaan, niin laajeni tämä juttu, niin se on se, että sitten on toinen piste, ja nyt kun me ollaan oltu tässä revyissä, niin on sitten taas niin kun kokeiltu jotain erilaista ja mennyt hyvin, niin se on sitten varmaan sit koko juttu on niin mennyt näin. Ja meillä on aika monen säkä silleen, että meillä ei koskaan ollut semmoista mitään tajuta pudotusta, niin. Että sain on semmoista vähän tasasta ylemmäkiä. Mun mielestä teidän paras kappale on ollut, valtava hyvä tasalauta, mutta jos, ihan tosissaan, se on mielettömän hieno kappale. Onko niin, että molemmat laulaa siinä sooloa perän jälkeen? Joo. Mä sitä edelleenkin kuuntelen silloin tällä, ja kun tuli tää lopettamispäätös, niin ajattelin, että voi hitsi loppuksi tän tyylinen musiikki. Kuinka paljon, Jonna, oot kuvitellut, että te olette ollut esikuvia nyt tälle uudelle polvelle, joka meni aika lujaa Suomessa tänä päivänä? No, en mä nyt tiedä sillä lailla esikuvia, varmaan ainakin sillä lailla, että levyyhtiöt on saattanut kiinnostua enemmän niin kuin tämän tyylisestä brokkiksesta, mutta kyllähän ulkomailla on niin kuin tämän tyylistä ollut jo. Tällä hetkellä te olette musiikkiteatterissa vielä jonkun aikaa, niin onko tämä semmoinen alue, mistä teidät nähdään jatkossakin vielä lisää? Ehkä, mutta mä luulen, että kaikki asioita, mitä me ollaan Nylon Beatissa tehty, niin me tullaan myös jatkossa tekemään, että ei meillä ole niin paha maku jäänyt niin kuin mistään. Mm. Ehkä vähemmästä juontamista melkein hyviä siinä. Niin te olette kokeillut terveyden juontamista, te olette olleet elokuvissa ja kaikkea. Joo. Miksi te olette halunneet tehdä tämmöisiä laulajan urasta poikkeavia juttuja matkan varrella? Meitä on pyydetty ja me ollaan oltu ihan fiilareissa. Pitää kokeilla kaikkea. Niin ja me ollaan varmaan aika paljon semmoisia niin kuin esiintyjiä. Sillä että tykätään tehdä kaiken näköistä erilaisia muutakin kuin laulaa. Onko Jonna suunnitelmissa myöskin niin kuin ihan omaa sävellyssanotustuotantoa jatkossa? Varmaan sanoa, mutta ehkä. Mitä asiakas ja Risto on merkinnyt teille? No, se oli aluksi semmoinen oikein niinku
me oltiin ihan Risto-faneja, että se kaikki pitäisi sanoa, niin merkitsi meidän ihan hirveästi, että se oli meidän vähän semmoinen niin setä. Mm. Tai niin kuin näin, että haluaa sanoa isoveli. Mutta semmoinen niin kuin biisin tekijä. Se on hirveän hyvä biisin tekijä. Se on, ollut, niin kuin, se on osa Nylon Beatia, että se on tosi tärkeä. Jonna on tänä vuonna mukana Euroviisukarsinnoissa. Ja tätä sinun esittämäsi niin, no niin, mutta tätä sinun esittämäsi kappaletta on pidetty karsintojen kaikkein tällaisena rokahtavimpana biisinä, niin uskotko, että sillä olisi kansainvälisestikin niin kuin mahdollisuuksia? Totta noin. Mä en itse asiassa ihan hirveästi ehtinyt vielä näihin Euroviisuihin perehtyä, että me ollaan sovittu, että hoidetaan tämä vuosi alta pois. Mut kyllä mä uskon, että en mä olisi siihen osallistunut sen biisin kanssa, jos mä en uskoisi, että sillä on mahdollisuuksia. Ja Euroviisuissahan Nylon Beat on yhdessä, että te olette pärjänneet 2 kertaa aika hienosti. Mutta pakko kysyä tällainen kysymys, mihin te olette vastannut ehkä noin 8000 kertaa aikaisemminkin, mutta tuleeko Nylon Beat tekemään comebackin? Se ei ole vielä sitäkään kauheasti mietitty. Se on, tällä hetkellä tuntuu niin aika epätodennäköiseltä, mutta ei sitä ikinä voi tietää sitten. Niin. Et tällä erää uuden vuoden aattona on sitten viimeinen yhteinen keikka. Joo. Voi voi, tässä voi että. Ei, mutta onnea uusille omille urille ja kiitos. Hienoa, että olette jaksaneet tehdä musiikkia nämä 8 vuotta yhdessä. Joo. Kiitos.